Nyt on taas tullut aika puhua vähän tästä tämän kanavan tulevaisuudesta ja tästä päivityksestä. Eli mä oon siis nyt tehnyt aika kauan näitä videoita kahdelle eri kanavalle. Ja on miettinyt aina toisina, että jatkanko ja miten jatkan. Jos en jatka, niin miten laitan niin kuin pillit pussiin. Niin mulla oli aika vahvasti semmoinen olo, että mä tekisin nyt tänä vuoden lopuksi silleen tälle kanavalle. Mut joku aina tuntuu, että mä en raaski. Enkä mä silleen, niin kuin en mä haluu. Mutta tää videoiden teko, mihin mahdollisesti voi mennä paljonkin aikaa koko siihen prosessiin, niin se tavallaan, no se on paljon aikaa. Että nyt esimerkiksi tässä syksyn aikana mä oon ladannut harvemmin sen takia, koska mä oon keskittynyt muihin asioihin. Muihin asioihin, mitkä loppupeleissä on myös tosi läheltä tätä hommaa, niin musta on tuntunut sillä, että onko mulla enää motivaatio, haluanko mä kaataa niin paljon tähän yhteen juttuun, mikä, no toisinaan se on vastavuorosta, toisinaan se on vaan mun luovuuden jakamista. Mä oon tehnyt näitä, niin, tää on ollut vähän niin kuin lahja mun nuoruuden itselleni. Ja siksi mun on tehnyt mieli myös tehdä semmosia teemavideoita, kuten on ollut joskus 10 vuotta sitten. Tai alle 10 vuotta. Semmosia niin kuin yksinkertaisia teemoja, mitä silloin vaikka oli. Esimerkiksi joku haaste tai joku just kämpän esittely tai jotain sellaista. Mutta tämä ei ole silleen ehkä niin syvällinen taiteen muoto, mitä ei niin kuin silleen, tai tämä voisi olla, mutta se tuntuu aika haavoittuvaiselle tai intiimille jopa jakaa silleen sellaisia asioita, mitkä vois oikeasti auttaa syvemmin ihmisiä, mutta sitten taas siinä on se niin kuin taiteellinen näkemys, että miten sen sitten jakaa ja tälleen. Niin mahdollisesti, mä haluaisin siis yksinkertaistaa tätä ulosantia, että olisi ehkä vähän jotenkin helpommin kuvattuja ja niin kuin on aina puhunutkin, niin enemmän silleen jossain linjassa, tietyn selkeän idean kautta. Niin tavallaanhan tämä kanava on perustettu tuon niin kuin näyttämään ihmisille, että minkälaista on vegaanin elämä tai vegaaniruuan ja vegaanin elämäntavan mukaanottaminen ihan normaaliin ihmisen arkeen. Niin normaali kuin nyt ihminen voi ollakaan. Niin se on ollut se niin kuin alkuperäinen idea tälle kanavalle. Luovuuden, monimuotoisen luovuuden siivittämänä. Mut joo, en tiedä mitä tulevaisuus näyttää tälle kanavalle. Mulla ei ole koskaan ollut sellaista tosi selkeää tavoitetta. Mutta se voisi olla myös hauska laittaa jotain tavoitteita. Tai on mulla ollut sellaisia, että vaikka että video viikossa tai video 10 päivän välein. Mutta jos haluaisin ihan niinku kasvattaa tätä jotenkin, niin se pitäisi sitten miettiä. Mutta pointti tässä päivityksessä on se, että mä en aio lopettaa, mutta
kokeilen nyt tällaista, että mä vaihdan tämän ja vaihdoin tämän kanavan nimen mun, no ei voi sanoa, että alkuperäiseksi kanavan nimeksi, mutta alkuperäiseksi, mikä on ollut kauiten ja silloin alussa, missä mä tein niin kuin ehkä sellaiset videot, mitkä määritti tämän kanavan hengen. Niin musta se on luontevaa nyt. Mä oon miettinyt tot jo kauan. Ja syy, miksi mä olin vaihtanut sen edes pois, koska on no periaatteessa saman niminen, ei ihan samalla tavalla, miten mä oon sen kirjoittanut, mutta saman niminen yritys Porvoossa, Kivijalkaliike, joka myy käsityötuotteita. Mutta en ole ihan sen kauheasti sen kummemmin kattonut mitään lakijuttuja tai mitään, että voiko mulla olla sitten se nimi, jos niinku pitemmän päälle ajattelee, että mä vaikka oon saanut jotain mainostuloja tai jotain tästä kanavalta, niin onko se sitten niinku, onko se ok, mutta sitten toisaalta mä oon turhaan vaivannut päätäni tuolla laitoksella. Niinku, että A, se ei ole ihan täysin sama sen nimi, ja B, onko se on tosi samanlainen, mutta ja sitten B, niinku, onko sillä oikeasta väliä. C, se voisi olla jopa otettu se käsityöliike, että jollain on tämmöinen samanlainen nimi, ja sitten vähän tällaista hauskaa leikkimielistä sisältöä täällä. Mutta kuka tietää, niin mä vaihoin nyt ton nimen siihen aika alkuperäiseksi. Ja katsotaan, musta tuntuu ihan kivalle, luontevalle. Niin mä koitan myös nyt jatkossa näihin videoihin enemmän sillä, no A, ei paineita, niin kuin ei ollut tähänkään mennessä, siitä, että millaisia ne on. Mutta B, että ne olisi enemmän jonkun tietyn, niin kuin ehkä jopa suunnitelman kautta. Ja just tämmösiä niin kuin vähän rennompiakin istun alas ja sitten niin kuin, musta tuntuu, että mulla on jäänyt paljon sellaista niin kuin oikeasti perusasioita itsestäni kertomatta, mitkä voi olla kivoja tälle kanavan sisällölle. Ja sitten ehkä myös niistä vaikeimmistakin asioista voi sitten siinä niin kuin väliin tavallaan puhua tai silleen. Joo, mutta ihan ilman paineita. Ja sitten todennäköisesti ehkä jaan myös silleen taas ehkä kerran viikossa, mutta todennäköisesti harvemmin. Mut joo. Tää tulee varmaan tähän vuoden loppuun, tää päivitys. Niin. Ja sitten myös semmonen, jos mä joskus tän lopetan, niin ehkä mä en tee mitään jäähyväisvideoa tai mitään sellaista. Mä vaan en lataa. Mut nyt toistaiseksi voitte odottaa, että mä lataan. Mut voitte odottaa, että mä lataan aika harvoin. Mutta jos susta tuntuu, että tämä on kiva suunta ja sä haluat olla mukana tässä, niin useimmat, ketä näitä videoitkin katsoo, niin ei ole tilannut tätä kanavaa, joten jos sulla on semmoinen tilanne, niin paina sitä tilausta. Oon mun mukana vaikka hetki. Katsotaan nyt, miten tämä menee. Mitä uusi vuosi tuo tullessaan. Ja jos sulla on joku kaveri tai kaveriporukka, ketkä tykkää tällaisesta sisällöstä. Varmaan tiedossa on semmoista aika rauhallista maanläheistä elämäntyyliä. Mun omalla oudolla twistillä. Joo. Niin. Nähdään.